Heippa hei mun kaikki rakkaat pikkuoravat. Mä ajattelen tänään teidän kanssa jakaa, että mitä mä tykkään käyttää keväällä ja millaista väriskaalaa ja niin poispäin. Keväällä mä yleensä turvaudun BB-voiteeseen ja just nyt mun lemppari on Skin 79in Super BB Cream. Keväällä mä yleensä haluan semmonen hyvin kevyitä tuotteita, että ei mitään paksuja naamareita päälle. Niin musta tää on tosi kiva, että se sulautuu tosi hienosti iholle ja vaikka se näyttää, kun se tulee purkista ylös vähän ulos ruskean harmahtavan väriltä, mutta sitten kun se laittaa kasvoille, niin sitten se suloo. Seuraavaksi tää on semmonen tuote, mitä mä vaan käytän keväällä. Tää on Body Shopin Blush Shade Coral, numero 2. Tässä on kaksi eri poskipunaa. Yksi koralli ja yksi pinkki. Ja jos ne laittaa yhteen, niin se näyttää tältä. Tää on tosi pigmenttinen ja tässä on hiukan shimmeriä ja kiiltoa. Eli jos et tykkää shimmeristä ja kiillosta, tää ei ole sulle. Huulituotteista mä tykkään hirveästi, koska keväällä mun mielestä väreitten kanssa voi leikkiä hieman, että semmosia ihanan karkkimaisia sävyjä yleensä mä tykkään pitää keväällä. Ja yksi mun lemppari huulipunista on Revlon Lip Butterin Sweetheart. Ja se on tän näköinen. Tässä mä laitan tosta. Hyvin semmonen karkkipinkki, jos niin voi sanoa. Jos mä tykkään laittaa tämmönen ihanan kirkkaan huulipunan ja ihan vaan ripsiväriä päälle ja ei mitään muuta, niin se toimii tosi hyvin mun mielestä just keväällä. Huulikiilto, mistä mä tykkään, niin tää on L'Orealin Glam Shine Miss Candy. Mikäs tää sävy? Tää sävy on Bubble Pink. Ja tässä on 2 eri sävyä. Mä voin näyttää, miltä näyttää swatchina. Vähän semmonen korallin pinkki. Se näkyy nyt tuossa hyvin huonosti. Kun nää sekoittuu yhteen, niin sit tulee semmonen ihanan persikan pinkki väri. Ja se sopii tosi hyvin ihan mikä tahansa kirkkaan huulipunan päälle, jos haluaa. Tai sitten ihan yksinäänkin, jos haluaa enemmän laittaa vähän kirkkaampaa luomiväriä päälle ja sitten tätä yksin, niin se kanssa toimii tosi kivasti. Se huulirasva, tai se voi sanoa tinted lip balm, eli värillinen huulirasva. Tää on Figs and Rouge, Nourishing Soothing Multitasking Lip Balm. Tän näköinen mä ostin tää Kiksistä. Ja tää on Cherry Blossom. Kaikki tuotteessa yleensä, koska mä olen tämmönen vähän japanifani, niin kaikki tuotteessa, joissa yleensä lukee Cherry Blossom, niin minä ostan ihan varmasti. Ja sit mä vasta katon kassalla, että mitä se maksaa ja sit mä menen näin. Mut tää on tosi hyvä huulivoide tai huulirasva. Ja se on tosi kiva värin. Se on tosan noin. Tosi pigmenttinen, tosi hoitava huulivoide. Tää kestää kauan huulilla. Et vaikka mä olen syönyt ja juonut, niin sen jälkeen mä silti vielä tunnen, että se on siinä ja se värikin näkyy vielä. Et tosi kiva semmonen all purpose, kaikki voiva tuote. Tosi kiva, mä todellakin suosittelen tätä näin. Mä tykkään hyvin värillisestä, jos mä ihan jätän huulet tekemättä tai laitan jonkun nuden huulipunan tai just semmonen mun oman väri huulipuna päälle ja enkä mitään kirkasta, niin mä tykkään laittaa ennemmin jotain kirkasta luomiväriä. Ja siihen mä aina turvautun keväällä tähän palettiin Coastal Scentsin 88 Ultra Shimmer Palette. Mun mielestä ihan joku näistä hyvin kirkkaista sävyistä ja ei mitään muuta luomille, vähän eyelineria, ripsiväriä ja se on siinä. Mistä mä yleensä tykkään hirveästi, niin mä tykkään tästä vihreästä. Hyvin pigmenttinen, tosi ihana, tosi kirkas, tosi semmonen kiva ja hauska väri.
Sitten mä kanssa tykkään tämmösen hyvin pinkkisävystä myös. Ja mitäs muuta? Tässä on ihania liilaita. Tosi pigmenttisiä, tosi hauskoja värejä. Oranssi tai koralli sävy. Sitten tässä on myös vähän tummempia, mutta just semmoset oikein kirkkaat shimmerisävyt pelkästään päälle ja se on siinä. Ja hyvältä näyttää, kirkkaalta ja hyvin semmoisen terveen hehkeältä ja nuorekkaalta näyttää, mun mielestä ainakin. Sitten jos sä oikein haluat kevättä pullossa, ja mä en tarkoita olutpulloa, niin se saat tästä Marc Jacobsin Daisy hajuvedestä. Tää on ihan kun tänne on tungettu 1 000 000 päivän kakkaraa. Niin ihana, kevyt, raikas, kukkainen tuoksu. Tää on ehdottomasti mun ykkönen valinta keväälle. Okei, se on aika hintava, että tää pullo, tää ei ole niin kauhean iso pullo, niin tää maksoi yli 50. Mä ostin sen laivalta pari vuotta sitten, että se voi olla sitten kalliimpi vielä täällä maassa. Mutta tää on, jos on varaa, niin mä suosittelen ilman muuta tätä näin, että tää on aivan mahtava. Sitten ihanoita tuotteita, tai body-tuotetta, niin jos te arvaatte, kun mä sanoisin, että mä tykkään japanilaisista tuotteista, erityisesti Cherry Blossomista, niin mun lemppari on Body Shopin Japanese Cherry Blossom Body Butter. Tää on tosi ihana. Kun se laittaa iholle, niin sit se tuoksuu niin kuin monta tuntia jälkeenpäin vielä hyvin keväiseltä. Sitä on ihanan pinkki. Mutta mä muutenkin oon hirveän fanina Body Shopin Body Butterit, mun mielestä on aivan mahtavia. Ja tämä on mun valikoima kevättä varten. Sitten keväällä me heitetään pipot pois. Ja mitä mä tykkään pitää keväällä on just hiuskoristeita. Mä tykkään tästä pannasta, mikä mulla on. Ja sit mun ehdoton lemppari on tämmönen ruusu kultainen panta. Ja mun mielestä just kevättä on semmoista oivaa aikaa pitää hiuskoristeita, voi olla kukkasia tai ihan mitä vaan. Koska kesällä mun mielestä on niin kauhean kuuma ja haluaa mennä rannalle ja uimaan, niin ei sit niinku viitti laittaa. Et keväällä on aivan mahtava aika, ottakaa teidän hiuskorut esille. Et tämä, jos tykkäätte tästä näin, niin tää on eBaystä mä ostin tämän. Mä luulen, että mä maksoisin siitä 2 € tai sinne päin. Aivan mahtava ja ihana. Tämä sopii mulle, vaikka mulla on hyvin iso pää, niin tämä silti sopisi mulle hyvin. Että ihana, stretchaa hyvin, kaunis, se näyttää tosi hyvältä. Kertokaa mulle, että millainen on teidän oma kevättrendinne, että mitä te itse tykkäätte pitää. Mä haluan vähän lisää vinkkejä, haluan kokeilla uusia tuotteita, niin kertokaa mulle ilman muuta. Se oli kaikki multa tällä kertaa ja me nähdään taas ensi kerralla. Moikka! Moi!